Tiedän, mitä tuo tarkoittaa. Tiedän, että olemme maailmankaikkeuden olentoina enemmän kuin ruumis. Ei, te ette ole enemmän kuin ruumis. Ette ole lainkaan ruumis. Ruumiinne on jotain, mitä omistatte. Se ei ole jotain, mitä olette. Olette rajattomia ja äärettömiä. Ymmärrän, tarkoitat, että olen se, mitä kutsun sielukseni. Se on minun ydin. Mitä tekemistä sillä on maailman ongelmien kanssa, vaikka hyväksynkin sen henkisenä totuutena? Paljonkin, ja osoitan sen sinulle pian. Jotta voisin tehdä sen, meidän on käväistävä esoterisessa maailmassa, ja tämän käväisyn aikana saattaa vaikuttaa siltä, että olemme etääntyneet melkoisesti todellisuudesta. Mutta totta puhuen, se koskettaa hyvin syvällisesti todellisuutta. Sinun on oltava nyt hetken aikaa kärsivällinen ja luotettava siihen, että palaan takaisin asiaan, jota tässä keskustelussa on tarkoitus käsitellä. Vaikka uusi ilmoitus voikin tältä osin vaikuttaa hiukan kaukaa haetulta, puhumme nyt nimittäin siitä, mikä maailmassanne on pielessä ja mitä voitte tehdä sen asian korjaamiseksi. Sopiko, että käytämme kiertotietä? Sopii, enköhän minä selviydy siitä, mutta kerro ensin, miten ilmoitusta te ette ole yhtä kuin ruumiinne voi pitää uutena ilmoituksena. Käytännöllisesti katsoen kaikki maailman uskonnot ovat opettaneet niin. Olet oikeassa. Tosiasiassa lähes kaikki uskonnolliset oppijärjestelmät, jotka puhuvat tuonpuoleisesta elämästä, ovat opettaneet niin jossain muodossa. Ongelma on, että opetus on jäänyt puutteelliseksi. Tässä ilmoituksessa on uutta se, että se menee pidemmälle kuin perinteiset opetukset. Muista, että sanoin, ettei uusi henkisyys merkitse kaiken vanhan hylkäämistä, vaan sen avartamista. Se eliminoi vanhasta sen, mikä ei selvästikään palvele teitä enää, ja esittää uuden ja entistä syvällisemmän käsityksen siitä, mikä palvelee teitä. Paras osa ikivanhasta viisaudesta säilyy. Siispä saakin kuulla nyt jotakin, mitä olen kuullut ennenkin. Mutta nyt menemme vähän pidemmälle. Menemme nyt astetta syvemmälle. Useimmat uskonnot ovat opettaneet, että ihminen on enemmän kuin ruumis. Tämän sanoman mukaan taas et suinkaan ole yhtä kuin ruumis. Olet sen ydin, joka puhalsi elämän ruumiiseesi. Tämä on avainkysymys. Tämä on ydinkysymys. Tämä on keskeinen totuus, jonka ympärille kaikki muiden ihmiselämää koskevien totuuksien on asetuttava. Jos ette halua elää ikuisesti siinä väkivallan, tuhon ja tappamisen kehässä, joka on ollut vitsauksenne tuhansia vuosia. Te ette ole yhtä kuin ruumiinne. Olette rajattomia ja äärettömiä. Tämä on avainkysymys. Tämä on ydinkysymys. Kun ymmärrätte tämän ilmoituksen, muiden uusien ilmoituksen merkitys kasvaa ja voimistuu. Tämä on perustotuus, ensisijainen asia, alkusyy. Kaikki muu saa uuden merkityksen, kun tämä merkitys selvenee. Uuden maailmanne rakentaminen alkaa tästä. Uuden henkisyyden perusta on tämä. Te ette ole yhtä kuin ruumiinne. Olette rajattomia ja äärettömiä. Saanko kysyä uudelleen, miten tämä liittyy maailman nykyiseen tukalaan tilanteeseen? Kaikin tavoin, koska se, että olette kuvitelleet olevanne yhtä kuin ruumiinne, on syy siihen, että olette sallineet ihmisrodun tehdä itselleen sen, mitä se on tehnyt. Yrittäkäämme nyt ymmärtää 10-sanaisen 8 uuden ilmoituksen merkitys ja seuraamukset. Itse sanat merkitsevät täsmälleen sitä, miltä näyttää. Te ette ole yhtä kuin se luiden ja lihasten ja kudosten ja sisäelinten rykelmä, jota kutsutte ruumiiksenne. Te ette ole yhtä kuin se. Ruumiinne on teidän, mutta se ei ole yhtä kuin te. Ruumis on jotain, mitä te käytätte. Se on väline, aparaatti, mekanismi, joka vastaa ärsykkeeseen, reagoi tietyillä tavoilla tiettyihin vaikuttaviin tekijöihin, tiettyihin ärsykkeisiin. Tätä mekanismia voi vahingoittaa ja vaurioittaa, tai sen voi tuhota, mutta ei sinua. Tämä väline voidaan tehdä täysin käyttökelvottomaksi, mutta ei sinua. Tämä aparaatti voi lakata toimimasta, mutta sinä et. Toimivuuden perusprinsiippi ilmenee ikuisesti sinussa ja sinun kauttasi. Jotkut uskovat, että olet ruumiissa, että se on sisimmän olemuksesi tyyssiä. Ajatellaan, että ruumis on sieluksi kutsutun sisimmän olemuksen tyyssiä. Se ei pidä paikkansa. Sielu on ruumiin tyyssiä. Sielunne ei elä ruumiissanne, vaan päinvastoin.
Ruumis elää voimakentässä, jota kutsutte sieluksi. Sen tyyssiä on energian muodossa, universaalin hengen paikantuneessa ilmentymässä, joka on yhtä kuin sisin olemuksenne. Tätä voimakenttää, tätä säteilevää, sykkivää energiakäärettä, joka ympäröi ruumiistanne, kutsutaan joskus auraksi. Mutta se on enemmän, paljon enemmän kuin se, mitä kuvitelmanne mukaan on aura. Mutta se kuvaa silti hyvin parhaisimpia yrityksiänne ymmärtää tätä ilmiötä, koska se tarjoaa teille mielikuvan. Se on osa teitä, jotka jotkut pitävät sieluna. On itse elämän energia, joka paikantuu ja tiivistyy tietyssä kohdassa, aika-avaruusjatkumolla, kuten te sitä nimitätte. Tämä elämän energia värähtelee ja välkkyy ja sykkii ja hehkuu maailmankaikkeuden jokaisen fyysisen objektin ympärillä. Värähtelytaajuudesta riippuen tämä energia voi joskus olla silmin nähtävissä. Se saa aikaan myös muita ilmiöitä, kuten kuumuuden. Jotkut kutsuvat tätä hehkua valoksi, ikuiseksi liekiksi, alkulähteeksi, sieluksi tai käyttävät muita nimityksiä, jotka sopivat asianomaisen runokieleen. Se on itse asiassa kaiken ensisijainen olemus, perussubstanssi, perusaines. Tämä valo on yhtä kuin te. Koska olette ymmärtäneet asian väärin, olette ajatelleet, että kaikki fyysiset objektit säteilevät tätä valoa. Todellisuudessa prosessi on päinvastainen. Tämä valo siirtyy säteilynä kaikkiin fyysisiin objekteihin ja siten luo ne. Valoksi tai sieluksi kutsumanne energiakenttä sulkee sisänsä luomansa fyysisen objektin ja ulottuu objekteista edelleen ikuisuuteen. Energia ei toisin sanoen lopu koskaan. Ei ole paikkaa, jossa teidän energiakenttänne loppuu ja jokin toinen alkaa. Se merkitsee, että ei ole paikkaa, jossa sielunne loppuisi ja toinen alkaisi. Tilannetta voi verrata kotinne ilmaan. Kodissa on erillisiä huoneita, mutta vain yksi ilma. Yhden huoneen ilma ei ole erillään toisten huoneen ilmasta, minkä huomaatte heti, kun tunnette olohuoneessa ollessanne keittiöstä tulevan uunissa paistuvan leivän tuoksun. Ei ole paikkaa, jossa olohuoneen ilma loppuu ja keittiöilma alkaa. Totta, kyllä keittiön kaikkialle leviävä ilman tuoksun aistii sitä heikommin, mitä kauemmaksi siirtyy keittiöstä. Koira kuitenkin voi haistaa leivän silloinkin, kun se on talon ulkopuolella. Se johtuu siitä, että taloa ympäröivä ilma, joka sulkee talon sisänsä, ei ole erillään talon sisäilmasta. Yritän helpottaa ymmärtämistä tällä analogialla. Ja enkö minä ole sanonut, että minun isäni kodissa on monta huonetta. Energiakenttä, joka on yhtä kuin sielunne, ohenee ja laajenee, mitä kauemmaksi se etääntyy voimalähteestä, mutta se ei katoa koskaan täysin eikä lakkaa olemasta. Sen sijaan se sekoittuu ja sulautuu muihin voimakenttiin, joista syntyy muita paikantuneita keskittymiä ja niistä äärettömiin ulottuva kompleksinen rakennelma. Puhumme nyt rajattomasta voimakentästä. Kuvailemme loppumatonta sielua. Itse asiassa se on yhtä kuin sinä. Sinä olet loputon energiakenttä ajassa ja tilassa. En ole koskaan ennen kuullut tuollaista kuvausta sielusta. Minulla on koko ajan tunne, että elämää selitetään minulle tässä tosiaan ensimmäistä kertaa tällä tavalla. Siksi näitä kutsutaan uusiksi ilmoituksiksi. Ei siksi, että tieto olisi uutta, vaan koska esitystapa on. Monet kuulevat tämän ensimmäisen kerran, siksi tieto on uutta. Mutta nyt haluaisin tietää, jatkuuko sieluni olemassaolo ikuisesti ja jatkuuko naapurini sielun olemassaolo ikuisesti ja jatkuuko jokaisen maailman sielun ja maailman kaikkeuden. Ja maailman kaikkeuden jokaisen sielun olemassaolo ikuisesti, ja jos yksi sielu ei pääty eikä toinen ala mistään, niin ne kaikki sekoittuvat ja sulautuvat ja yhtyvät, niin sitten. Olet oikeassa, jatka, tilanne on hallinnassa, totuus on valjennut sinulle, sano vain. Ei siis ole yksilöllistä sielua, vaan kaikki sielut ovat yksi sielu ja paikallisina ja yksilöllisinä ilmentyminä. Juuri niin. Siinä tapauksessa tuon sielun täytyy olla Jumalan sielu, joka manifestoituu kaikkena mitä on. Pitää täsmälleen paikkansa, mutta perinteiset eksklusiiviset uskonnot eivät opeta niin.
Jos uskonnolliset oppijärjestelmät opettaisivat tämän totuuden, ne eivät liioin voisi koskaan opettaa, että joku ihminen on muita parempi tai että joku sielu on Jumalalle mieluisempi kuin jokin toinen tai että jokin tie on ainoa tie Jumalan luo. Ne eivät voisi opettaa, että jotkin sielut pääsevät taivaaseen, kun jotkin tuomitaan helvettiin. Jotkin uskonnolliset oppijärjestelmät eivät ole pelkästään virheellisiä, vaan myös vaarallisia separistisen filosofiansa ja eklusiivisen teologiansa vuoksi. Mutta uusi henkisyys voi muuttaa kaiken. Niin voi. Se voi tuoda esiin uuden näkökulman, joka ei ole eklusiivinen, elitistinen eikä separastinen. Se voi houkutella ihmisiä pohtimaan vakavissaan muutamia uusia teologisia käsityksiä ensimmäisen kerran satoihin vuosiin. Se voi tarjota tutkittavaksi ja keskustelun aiheeksi joitain uusia ilmoituksia. Uusi henkisyys tekee mielen avoimeksi suuremmille käsitteille kuin nykyiset teologiat, suuremmoisille ideoille kuin nykyiset teologiat, ja tarjoaa suuremmat mahdollisuudet yksilöllisiin kokemuksiin ja ilmentymiin kuin nykyiset teologiat. Esimerkiksi käsitykselle, että todellisuudessa on olemassa vain yksi voimakenttä, että on vain yhdenlaista energiaa, että se on itse elämän energia ja että tämä on yhtä kuin se, mitä jotkut kutsuvat Jumalaksi. Niin, nyt tajuat sen. Tässä energiassa on sitä, mitä teidän kielenkäytössänne nimitetään älyksi. Se on yhtä aikaa kaiken tietämyksen, kaiken tietoisuuden, kaiken tiedon ja informaation säilytyspaikka ja lähde. Se on kaikki kaikessa, alfa ja omega. Se on suuri minä olen ja en ole, jota on kuvailtu lähes kaikessa pyhässä kirjallisuudessanne. Te olette yhtä kuin tämä energia, ja tämä energia on yhtä kuin te, ja te olette erottamattomat. Te olette yhtä kaiken kanssa, ja kaikki on yhtä teidän kanssanne, sillä kaikki on samaa energiaa. Se merkitsee, että olette yhtä kaiken kanssa maailmassa, ei teoreettisessa mielessä, vaan kirjaimellisessa, erityisessä merkityksessä. Missään ei ole ketään, ei ainuttakaan ihmisolentoa, josta te ette ole osa. Luonnollinen ja intiimi osa. Käytännössä tämä merkitsee, että mikä on hyväksi muille, on hyväksi teille, ja mikä ei ole hyväksi teille, ei ole hyväksi muille. Se merkitsee, että teette itsellenne sen, mitä teette muille, jättäessänne tekemättä jotakin muille, jätätte tekemättä sen itselle. Tämä on totuus, ja jos ihmiset eläisivät näin, se vaikuttaisi merkittävästi elämään, jota ihmiset luovat kollektiivisesti. Kysyt aiemmin, voisiko henkisellä tutkiskelulla olla käytännön seuraamuksia nykymaailmalle? Ja minä sanon, tämä elämäntapa muuttaisi maailman. Jos yksinkertaisesti tiedostaisitte, että te kaikki olette yhtä Jumalan ja yhtä toistenne kanssa, ja että käyttäytymiskoodit ja kansainväliset sopimukset, jotka olisivat seurausta tuon asian tiedostamisesta, poliittinen, taloudellinen, henkinen todellisuus maapallolla muuttuisi tavalla, johon nykyiset eklusiiviset uskontonne eivät ikinä pysty. Jos siis haluatte muuttaa maailmanne, kuten sanotte haluavanne, teidän tulee luoda uusi henkisyys, jonka perustana ovat uudet ilmoitukset, sillä vanhat eklusiiviset uskontonne ja elitistiset separaattiset teologianne eivät palvele teitä enää. Suurimmat, mahtavimmat uskonnolliset oppijärjestelmät eivät ainoastaan opeta, että olette erillisiä, vaan ne opettavat myös, että ette ansaitse Jumalaa. Ne opettavat, että olette häpeämättömiä, rikollisia olentoja ja että olette siinneet synnistä, ettekä ansaitse nuolla tomua Jumalan jaloista. Ne riistäisivät teiltä itsekunnioituksen. Ne opettavat, ette te saa olla ylpeitä itsestänne, ettekä kyvyistänne, ettekä aikaansaannoksistanne. Ette saa miettiä mainettanne ja kuuluttaa sitä, vaan ainoastaan syntisyyttänne. Ette saa mennä Jumalan luo ihmetyksessänne hymyillen, vaan rukoillen armoa lukemattomien rikkomustenne vuoksi. Mutta ne, joilta riistetään itsekunnioitus, riistävät itseltään kunnioituksen muilta. Ne, jotka eivät rakasta itseään, eivät pysty rakastamaan muita. Ne, jotka pitävät itseään arvottomina, pitävät arvottomina muita. Useimpien uskonnollisten oppijärjestelmien sanoman ydin ei ole ilo, viattomuus ja itsensä ylistäminen, vaan pelko, syyllisyys ja itsensä kieltäminen. Pastori Robert H. Sutter, amerikkalainen kristitty pappi, joka perusti Garden Groveen, Kaliforniaan kuuluisan Crystal Cathedralin, sanoi parikymmentä vuotta sitten kirjassaan Self-Esteem, The New Reformation,
että kirkon piirissä tarvitaan uutta uskon puhdistusta, jotta kirkko siirtyisi pelon ja syyllisyyden rangaistuksen ja kirouksen sanomasta kohti itsetuntoa korostavaa teologiaa. Kirkko, hän sanoi suoraan, ei pysty syvällisemmällä tasolla synnyttämään ihmisissä sellaista persoonallisuuden ominaisuutta, joka voisi luoda sen tyyppisiä ihmisiä, jotka tekisivät maailmastamme turvallisen ja terveen yhteisön. Tohtori Sutter toi vielä esiin ajatuksen, että vilpittömät kristityt ja kirkkoihmiset voivat löytää teologisen lähtökohdan universaalille yhteisymmärrykselle, jos he voivat päästä sopimukseen universaalista sopimuksesta, jonka mukaan jokaisella henkilöllä on oikeus ja ehdoton tarve kunnioittavaan kohteluun yksinkertaisesti sillä perusteella, että hän on ihminen. Tämä erikoislaatuinen kirkonmies julisti myös uskonpuhdistuksen perinnettä edustavana kristittynä, teologina ja kirkonmiehenä. Minun on uskottava, että kirkko voi olla olemassa, vaikka sen substanssissa, strategiassa, tyylissä tai hengessä olisi vakavia puutteita. Mutta lopuksi hän sanoi, että teologeilla on oltava kansainvälinen, universaali ja uskontunnustuksesta, kulttuurista ja rodusta riippumaton mittapuu. Pastori Sutter teki erittäin teräviä huomioita ja oli uskomattoman rohkea julkaistaessaan käsityksensä. Toivottavasti hän on ylpeä itsestään. Minä ehdotan sellaiseksi kansainväliseksi, universaaliksi ja uskontunnustuksesta, kulttuurista ja rodusta riippumattomaksi teologinen mittapuuksi ilmoitustapa. Me kaikki olemme yhtä. Meidän tapamme ei ole parempi. Se on vain toisenlainen. Tämä voi olla uuden henkisyyden evankeliumi. Sellainen henkisyys voisi antaa ihmiset takaisin heille itselleen. Kehotan teitä tekemään maailmassa sellaista työtä. Kehotan teitä antamaan ihmiset takaisin heille itselleen. Ihmiset voivat palata itseensä, kun he saavat ajatella itsestään omia korkeampia ajatuksiaan ja tuoda sen julki. Annatte ihmiset takaisin heille itselleen, kun tuotte sen julki. Älkää päästäkö menemään ainuttakaan hetkeä, jolloin voitte sanoa jollekulle, miten suuremmoinen hän on. Älkää päästäkö käsistänne ainuttakaan tilaisuutta, jolla voitte kehua jotakuta. Antakaa ihmisille lahjaksi itsekunnioitusta, niin annatte heille lahjan, jota kovinkaan moni ei osaa antaa itselleen. Mutta kun he löytävät itsensä teidän kauttanne ja palaavat omaan ihanempaan visioonsa ja omaan suurimpaan käsityksensä siitä, keitä he todella ovat, he eivät ole enää eksyksissä, sillä olette antaneet heidät takaisin heille itselleen. He ovat aiemmin hukassa, mutta nyt heidät on löydetty. Muuttakaa ihmisten käsityksiä heistä itsestään, jotta he muuttaisivat käyttäytymistään. Muuttakaa ihmisten elämää ja Jumalaa koskevaa uskomuksia, jotta he muuttaisivat käsityksiään itsestään. Miten todennäköisimmin toimit, jos olet sitä mieltä, että olet siintynyt synnistä, olet syntinen ja olet aina oleva syntinen? Miten menettelet, jos uskot olevasi yhtä Jumalan kanssa ja uskot kulkevasi samaan tahtiin jumalallisen kanssa? Minä sanon sinulle, sinä olet enkeli. Sinä olet enkeli, jota joku odottaa tänään. Tuo on ihaninta, mitä minulle on koskaan sanottu. Kumpa se olisi totta? Se on totta, mutta se, ette te pysty uskomaan sitä todeksi, saattaa johtua siitä, että sinulle on sanottu, että olet arvoton syntinen. Olen samaa mieltä, enkä minä ole ainoa, joka on sitä mieltä. Ihmisenä, joka uskoo rakastavaan, puhdistavaan, anteeksiantavaan Jumalaan, sanoi rabbi Harold S. Kushner, ja ihmisenä, joka puoltaa käsitystä, että uskonto poistaa sielun tuskat, olen hämmentynyt todetessani, miten uskontoa käytetään pikemminkin syyllisyyden aiheuttamiseen kuin sen poistamiseen, ja miten monet tapaamani eri uskontokuntiin kuuluvat ihmiset ovat kertoneet minulle kantavansa jatkuvasti syyllisyyden ja riittämättömyyden taakkaa, koska he lapsena erehtyivät suhtautumaan vakavasti uskontoon. Kirjassaan How Good Do We Have to Be? Rabbi Kushner sanoo myös, on surullista, kun tapaa ihmisiä, jotka uskovat olevansa syvällisesti uskovia, ja huomaan, että se mitä he pitävät uskontona on itse asiassa lapsenomaista pelkoa siitä, että he menettävät Jumalan rakkauden, jos he tekevät jotain vastoin hänen tahtoaan. Rabbi Kushner oli puheessaan rohkea, selkeä ja vakaumuksellinen uskonnollinen. Nyt sinun on valittava uskomuksesi. Sanoin, että olet enkelini. Sinä sanot olevasi vain vähäinen, viheliäinen, syntinen. Kumpi uskomus palvelee sinua paremmin? Kumpi palvelee sinusta paremmin ihmiskuntaa?